Hei kaikille! Tänään valmistetaan yhteensä terveellinen jäätelö ilman maitoa, ilman kemikaaliaineita ja myös ilman sokeria. Se on mahdollista ja se on tosi hyvä makuinen ja mä luulen, että te tykkäätte tästä. Ja mitä me tarvitsemme? Tämä on bambupuiset vartaat, on vähän paksu, parempi on ohuempi. Sekin saa löydä kaupasta. Otamme esimerkiksi yksi ja teemme tästä 3 osaa. Näin ja näin. Okei. Sitten otetaan banaani. Mä huuhtelen se ensin. Tää ei ole hyvä esimerkki, kun on niin keltainen ja tässä on myös ruskea. Parempi ilman tätä, mutta minulla ei ole muita valitettavasti. No, mä näytän teille. Ja tästä leikataan puoliksi. Näin. Eli näin päin. Ja sitten keskellä näin. Parempi, jos banaani on suora kuitenkin. Esimerkiksi tämä on vähän huonompi kuin niin kiero. Eli banaanista menee 4 osaa. Sitten laitamme puikkoa sinne. Se on tosi helppo. Sitten laitetaan kaikki banaania pakastimeen. Ja melkein 5 tuntia tai parempi koko yö on siellä. Ja nyt valmistetaan, mitä me laitamme sitten banaanin päälle. Eli me tarvitsetaan myös kokosöljyä, luomu ja kylmäpuhdistettu. Se on parempi ja todella hyvä tuoksu. Sitten luomuhunaja ja kakaojauhetta. Myös jos teillä on tämä manteliaromi, karvas manteliaromi, olisipa hyvä. Jos teillä on, se on hyvä. Okei, tässä minulla on valmiiksi kokosöljy ja hunaja. Kokosöljy pitäisi olla nestemäinen. Tässä. Eli se sekoitetaan. Ja kun se sekoittuu, sitten laitetaan kakaojauhetta. Tässä on 1 ruokalusikka kokosöljyä ja puoli ruokalusikka hunajaa. Okei, nyt laitetaan 1 lusikka kakao ja sitten sekoitaan. Jos te tykkäätte enemmän sokeria, tässä ei ole sokeria, mutta haluatte, että se tulee makeampi, anteeksi mun kielestä, te voitte laittaa myös lisäksi hunajaa. Mutta mä näytän teille, että se on semmoinen vähän nestimäinen. Se käy ihan hyvin meille. Voitte myös blenderilla sekoittaa. Okei, nyt on valmis. Tää on tosi hyvä. Nyt laitetaan manteliaromia vähän, pari tippaa. Ups, no laitan enemmän, mutta okei. Ihana tuoksu. Okei, minulla banaani on jo valmis. Katsotaan. Tämä on ihan kova ja kylmä. Ja sitten laitetaan päälle, levitetään.
Okei. Se on tosi nopea ja helppo. Sitten voit laittaa takaisin pakastimeen tai voit syödä. Se on valmis, kun banaani on kylmä ja sitten se menee kovaksi. Se semmoinen suklaakastike, se menee kovaksi heti. Eli tässä minä näytän. Ihana. Ja se tosi sama kuin tavallinen jäätelö. Kokeile. Hyvää ruokahalua ja kiitos teille. Hei hei!